Tervehdys. Aloitetaan sitä tälleen autosta välillä. Tässä tullaan niinku näkymään samaa, että millaisia on Lapin tiet. Suoria, mutta melko röykkysiä. Ja täältä tullaan sitten tuota piha-alueelle ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Puskaparkkiharrastajille voisin sanoa, että sitten kun joskus itse tänne tuutte, niin on mistä valita. Mutta, tai no, enpä mitä. Puhelimet soi. Pitäis ulos. No niin. Täällä onkin mielenkiintoinen liikku, ihan paljon varpaan. Husseja. Enemmän ja vähemmän. Tulistelupaikka. Polttopuita. On, polttopuitakin on vähän se. Ja niin kuin näkyy, niin tilaa on tässäkin, vaikka hevoset söis. Mutta se, miksi tänne ollaan tultu, niin on pakasaivo. Syvä kirkasvetinen lampi, uhripaikka. Pannen tuolleen. Eli oma tuossa. Kolarista pelloon päin. Mitähän tästä nyt olisi kolari? Parikymmentä kilometriä ja loppuhiekka tietä viimeiset 12 kilometriä. Mutta pakasaivo on tuommoinen järvi, jossa mukamassa ei ole pohjaa. Se on semmoinen samanistinen uhripaikka. Käydään katsomassa, minkälainen paikka sieltä sitten löytyy. Nyt pitää laittaa kengät jalkaan ja ihmetellä, että mistä päin löytyy polun alaku. Todennäköisesti ihan tuosta vierestä. Hetkisen pausille. No niin, vähän näyttää siltä, että ollaan me saapumaan kohteeseen. Tänne tulee tosi hyvä tämmönen polku. Pääsee vaikka rullaamalla pyörätuolilla tänne perille saakka. Tuolla on ihan selvästi tehty vähän tuommoinen katselupaikkakin. Eli pakasaivo. Saivo on siis tuota elävien ja kuolleiden välissä oleva tämmönen paikka. Eli käytännössä tarkoittaapi sitä, että tuossa järvessä ei olisi pohjaa ollenkaan, vaan siellä on niinku kuolleiden maailma siellä ylösalaisessa siellä toisella puolella. Tuosta huomaa heti, että tännehän pääsee alemmaksikin. Tällainen täältä löytyy. Siellä on jonkunnäköinen putous, mutta ei ihan erotu tähän. Mutta kyllä niin kuin tuossa paikallinen mäntyhän ei ole mitenkään erityisen pitkä, mutta kyllä se mänty sieltä näkyy olevan niin kuin samalla tasolla melkein meidän kanssa. Eli ollaan kohtalaisen korkealla. Mutta saas nähdä siitä samaan enää, jos molskauttaisi tuonne alas, että pääsikö sinne niin kuin toiselle puolelle käymään. Ja sitten kun sanotaan, että ollaan Pallas Ylläs alueella, luonnonsuojelualueella, niin maastohan täällä on jo hyvin lappimaista. Otetaan vielä tuonne toiselle puolelle, jos näkyisi vaikka vilaus siitä virtaavasta vedestä, mutta todennäköisesti ei. Se on
just tuolla niinku puskien keskellä se kohina paikka. Pääseeköhän tätä kävelysiltaa pitkin. Niin, tässä kävelyssä sanon vielä sen verran, että tuolla oli ohjeistus majoittujille, että tuossa parkkipaikan läheisyydessä, välittömässä läheisyydessä saa yöpyä. Eli ei saa lähteä tänne metsään telttailemaan, koska tämä on erittäin kulumisherkkää aluetta. Tää luonto täällä. Ääni kovenee. Ei näy putousta, mutta siellä se jossain on. Katsotaas. Tuolla näkyy. Koitan zoomata pikkasen lähemmäs. No ei hirveän hyvin, ei näy. Tuolta tippuu vettä alaspäin, vähän valuu vettä alaspäin. Ihanas tää voi pikkasen, vaikka tässä on tämmönen aita, niin mennä tuonne toiselle puolelle. On tästä joku muukin mennyt. Taikka sanotaanko, jos niinku puolet ihmisistä uskois noita ohjeistuksia, niin siltikin huomaa, että miten kulunut tämä maaperä on. Että kun ei tässä käytännössä hiekan päällä on muuta kuin tuo kuntta kerros. Muurahaispolun ylihyppäys. No ei se tarvitse tämä enempää vettä, että siitä saadaan vesiputous aikaiseksi. Siellä on joku joskus harrastanut tuota tukiuittoa, kun se on pölkyn pätkää täynnä tuo alarinta. Tosiaan syvyyttä en kattonut, paljon sitä oli tonne tälle mitattu, vai onko sitä mitattu, vai onko siellä ne tuon puoleiset estänyt sen syvyyden mittaamisen, mutta kilometri tällä järvellä on pituutta. Ja kun tulee tuolta Ylläs-Pallas suunnasta, niin siellä on monia semmoisia leväyspaikkoja, mistä tähän voi poiketa katsomassa eri vaiheita. Tämä on välillä semmoinen ihan niin kuin kapone oja ja välillä sitten tämmöinen leveä järvi. Siitä alas. Äsken oltiin tuolla. Mutta en meinannut lähteä kävelemään koko järveä tuonne. Oho, kännykkä sanoi, että tervetuloa Ruotsiin. Ei me kyllä Ruotsissa olla, mutta kännykkä on sitä mieltä, että ollaan Ruotsissa. Siis tällaista polkuahan täällä on. Ei tähän montaa tuntia menisi, kun tämä järven kiertäisi ympäri vaikka kokonaankin. Nyt
Tämä itse asiassa tuossakin menisi vaikka monta tuntia ottaessa aurinkoa näin lomalla ollessa. Tällainen saivos ja uhripaikka. Ja nyt voinkin sanoa, että jos nämä jutut kiinnostaa, niin pistäkää kanavaa seurantaa, mutta voin sanoa, että jos Lappi kiinnostaa, niin pistäkää kanavaa seurantaa. Voi olla, että tätä Lappi-juttuja tulee nyt vähän enemmän tähän seuraaviin pätkiin. Palataan taas. Hei!